ja suunne jo valmiiksi sellaisiksi, että ne oli helppo sanoa. Sano vaan. Se oli siellä, oli aika paljon sellaisista ei saanut selvää. Niin, joo. Että ne kuulosti niin vieraille, että ei saanut ihan otetta siihen. Joo. Se varmaan vaatisi useamman kuuntelukerran, että erottaisi sanan tuossa. Mä ajattelin, noissa on jotain sellaisia sanoja, niin kuin toi semmoinen suu S, mikä aika monessa, kun te otitte tuolta. Siellä oli toi vata-vata-tavaska, sitten oli ladosta ja toi osta vielä tuolla alla. Se suu S oli sellainen, mikä aika monta kertaa toistui. Mitä suomen kielessä on hirveän vähän? Mä ajattelin, että sen kanssa me voitaisiin sitä vähän kokeilla, että tehdään yhdessä, toistetaan vaikka niitä sanoja ja kokeillaan vähän, miten se suhuessa muodostuu, kun me arjessa käytetään sitä suomessa niitä. Sitä on varmasti suomalaisissa sanoissa kauhean usein toistuu. Tai sitten se ainakin tippuu pois, vähän niin kuin alussa meillä oli sen tsekin kanssa puhe. Että kirjoitetaanko se H-olla vai onko se ilman H-olla. Niin samalla sekin voi olla tsekki tai sitten ilman H-olla se on tsekki. Ja sitten ainakin ennen puhuttiin shamaanista ja nykyään alettu puhua samaanista, mutta vanhasta tietäjästä. Me ollaan tippunut poiskin ne SH-suomikin. Me kokeillaan sadon vaikka toi vata vata tavaska yhdessä. Vata vata tavaska. Vata vata tavaska. Entä sitten? Jos teitä siihen lausutaan kaikki kerran täältä ylhä. Osa on niinku suomea ja osa jotain. Meri. Meri. Alaska. Alaska. Osso. Osso. Vata vata talas. Vata vata talasta. Ladosta. Ladosta. Taivas. Taivas. Oksa. Oksa. Osta. Osta. Tehtäisikö me tehtäisiin joku biisi näistä kammasista vai vieraankin? Jos olisi hyvä sävelsä. Mä en voi näistä tehdä sua. Joo. Voitaisiin tehdä ihan vaikka vähän lähteellä ääntä, kun ensi tunnilla tehdään tuollaisia äänellisiä juttuja. Sen verran ensi tunnista mä sanon etukäteen, että mennään sitten tuonne jumppasalle. Et niin, että tulla välttämättä sinne. Ja siellä tehdään vähän äänellisiä juttuja, niin nyt voidaan jo vähän lähteellä meidän ääntä valmiin. Voitaisiin lämmitellä vaikka sillä, että Bye.
tālu. Sieviete mirās uz ugu, vēstāvīnā siela, un samā sēja, bet tam ir īrījāk no visu cēršīgā sāka. Thank you.